Kenraaliluutnantti Günther Rall lähti aikoinaan eläkkeelle Saksan ilmavoimien komentajan ja Saksan Naton sotilasedustajan tehtävistä. Nyt 85-vuotias Rall on kokenut lähes kaiken mahdollisen taistelukoneiden maailmasta sekä sodan että rauhan aikana. Tapasimme hänet Luonnetjärven upseerikerholla ja Keski-Suomen ilmailumuseon tiloissa hänen ensimmäisen Suomen vierailunsa yhteydessä kesäkuussa. Ihmiselon polut ovat arvaamattomat. Yhtenä hetkenä olet ilmassa hävittäjän ohjaamissa. Seuraavassa hetkessä olet yhteistyössä ja hyvä kaveri entisten vihollistesi kanssa. Tai vaikkapa kertomassa kokemuksistasi eri puolilla maailmaa. The feelings of the country, of all the people were a shock. You know, the World War I was not too far away. It was 20 years ago. World War I, and almost every family lost a member in World War I. There was no enthusiasm, but as a soldier, you are dedicated to your profession. You have there's a code of honor you have to follow, and you want to be. Now you were challenged. Now you show what you can. That was our feeling. I would like to know which plane type was the one you respected the most of the Russian planes, and how did you manage to fight it with 109? Yeah. If you talk about Russian planes, you mean Russian constructed and designed. This was the MiG, the Yak, the Luk, and I respected the Luk 7. Kenraali Günther Rall voitti toisen maailmansodan aikana kaikkiaan 275 ilmataistelua, mutta sai myös itse kokea kovia. Peräti 8 kertaa maa-äiti kutsui pelotonta lentäjää. Hän haavoittui 3 kertaa ensimmäisellä kerralla todella pahasti. I was shot down several times, and the worst time was on the 28th November 41. Between Taganrog and Ostrov, and I crashed in a canyon, and I broke my back in 3 places. I was paralyzed. I was scalped. It was quite a hopeless situation. It took a long time to take me back to go to Vienna. I got a stretch cast, and I wore this cast for five months. Then I recovered, and then I went back and flew again. Kun terveys antoi hiemankin periksi, hurjat ilmataistelut sen kuin vain jatkuivat. If I would turn away, he would chase me. So the only choice was get down, and I was about 100 meters higher than he. Get down, pull the trigger, hit him, pull, and stalled right, bang, on that plane. I never forget that bang. I came in like that, cut him off with my propeller, his right wing, and he cut off my body with his propeller. But I was more like I had still 2 wings for an old body. He had 1 wing, and with 1 wing you cannot... He went down. He made it back to my lawn, this was not an air base, and very carefully, you know, if you pull some chi, the tail comes off. I knew that something must happen down there. Bang! I landed, I saw about 1 meter or 150 split down, but I landed. Nykyisin hävittäjälentäjä veteraanit pitävät yhtä muun muassa yhdistyksensä kautta yli ihmisten piirtämien maiden rajojen. Hänenlaisiaan ei enää joukossamme kovin paljon ole. Ja ylipäätään, että on vielä niin hyvässä kunnossa, että pääsee matkustamaan näinkin pitkälle, niin se on harvinaista. Mutta kenraali Rall on kyllä loistavassa kunnossa. Hän menee tänä vuonna vielä 2 kertaa muun muassa USA:han
huomenna Helsingin ilmailumuseolla, huomenna sunnuntaina meillä on tapaaminen suomalaisten lentäjäveteraanien pilven veikkojen kanssa, ja uskon, että se tulee olemaan hieno kokemus niin meille sivullisille kuin kenraalille kuin pilven veikolle itsellekin. What is the best moment in your life or in your career? Of course, after your birthday. What is the best moment in your life? How do you feel? When I married my wife.